Ultaa jo. Ei mulla mitään flashia. No niin, sinne niin. Ultaan ne. No. No se ei kauheesti kerkee. Niin. No se on 4 tonnia HP. Mä stiilaan sen. Helppo stiili, Markku. Me luotan. Ultaan. Ei se ulta se on. Noniin. The dream! The dream! Ei vittu! Onks tää se Baron Trovi? Onks tää se Baron Trovi? Ei vittu! Ei vittu! Baron the MVP. Mikä siinä Baronissa on? Et sitä ei kukaan saa se tiimi, joka aloittaa. Ei kun pitää vittu huutaa, niin kyllä se sieltä tulee. Me ollaan ihan turpa kiinni, että sitten huudetaan. Oho. Näin sitä peliä pelataan. No niin, otetaan fightti sit. Mennään vaan.